tämän sote-lain eteen on tehty niin monta vuotta jo töitä. On tehty selvityksiä, vastattu hirveän laajoihin kysymyspattereihin nopealla aikataululla ja sitten lopputulos on tämä. Ei tapahdu mitään. Ollaan ihan alkutekijöissään. Kukaan ei tiedä, että mitä tässä tulee tapahtumaan näissä sote-asioissa. Niin sen takia täytyy sanoa, että miettikää tällaista asiantuntijaa Martti Taljaa, että jos hän on eduskunnassa ensi vaalikaudella, niin silloin asiat toivottavasti hän omalta osaltaan voi viedä eteenpäin, että saataisiin ne järkevällä tavalla menemään tämä sosiaali- ja terveyden kokonaisuus. Koska eteenpäinhän meidän on joka tapauksessa mentävä. Ja Päijät-Hämeessäkin tarvitsisi joka tapauksessa tehdä toimenpiteitä sen eteen, että miten tämä perusterveydenhuolto ja erikoissairaanhoito, sosiaalitoimi, kaikki saataisiin puhaltamaan yhteen hiileen ja yhden katon alle. Ja toivoisinkin, että Martti voisi siihen vaikka vähän vastata, että miten sä näet, että miten se tarvitsisi tehdä. Me tässä ajassa tarvitsemme uuden isomman alueen, joka huolehtii tämmöistä yhteisöllisistä asioista, jossa liikkuu kuitenkin merkittävät rahavirrat. Se tarkoittaisi kuntien tehtävien suppeutumista, mutta että samalla kuntien verotus kevenisi merkittävästi ja se siirryttäisi maakuntatasolle. Uskon, että se tulisi keventämään hallintoa, koska silloin päällekkäisyydet, maakuntaliitto, elyt, kuntien oma nimenomaan tähän terveystoimeen liittyvät, sosiaalitoimeen liittyvät asiat vähenisivät siinä, mutta näen kuitenkin, että kunnissa pitää pystyä rakentamaan se hyvinvointi kotiin, uudenlaisiin palveluasumismuotoihin siten, että kuntalaisten ei pitäisi muuttaa omasta kunnastaan sitten elämänsä ehtopuolella pois, vaan että he voisivat asua siellä edellä tämän yhteisesti järjestetyn tukiverkon avulla. Tärkein terveyttä edistävä keino kunnassa on jalkakäytävien hiekoitus. Ei kaadota, uskaltaa lähteä liikenteeseen, ei tule lonkkamuuttumia äkkinäisiä kustannuksia. Tämä on näitä elämän realiteetteja. Itse asiassa mun vaaliteemat onkin siitä lähtee, että elämä on arkisia asioita. Ei meillä ole mitään sellaisia erityisasioita siellä pidä tavoitella, vaan miten tätä arkista elämää eletään sitten uudella tavalla. Ja siinä keskeisenä on juuri vastuu siitä omasta elämästä, siis vastuunotto, ja sitten huolenpito nimenomaan lähimmäisistä. Se kuuluu tähän maaseudun yhteisöllisyyteen. Se, että Suomi eläisi, pärjäisi tulevaisuudessa, me tarvitaan talouskasvua, me tarvitaan vientiä. Ja julkiset palvelut on hoidettava viisaasti ja vaikuttavasti. Viittaa juuri tuohon, mitä Tarja toi tuossa esille, se, että sosiaali- ja terveystoimi kokonaisuudessaan vie puolet kunnan resursseista, niin on äärimmäisen tärkeää, että miten se hoidetaan kokonaisuutena. Ja tämä sotehan pyrkii nimenomaan siihen, että rakentaa sen kansalaisen ympärille palvelukokonaisuus, jossa se kansalainen hyötyy ja itse asiassa me ammattilaiset ollaan enemmän valmentajia, ei olekaan määräjiä. Kun on ongelma ton kaltainen, niin sitten tuotteet, vaan silloin kun on terveysongelma, niin itse asiassa kysymys on enemmänkin niin paljon, että sulla on ongelma, käydään keskustelu siitä ja sen jälkeen kun ratkotaan, että mikä olisi sinun ratkaisusi tähän, miten voitaisiin tämän kaltaisen asian. Kroonisia sairauksia, nimenomaan tämä kaltainen malli sopii kaikkiin näihin sokeritautiin, verenpainetautien, astmaa osalta, tuki- ja liikuntaelinsairauksiin. Nimenomaan se omaehtoinen työ on siinä äärimmäisen tärkeää ja silloin tällä tavalla me voidaan kokonaiskustannuksia merkittävästi säästää. Tällä hetkelläkin meillä on 110 000 nuorta, joilla ei ole toisen asteen koulutusta peruskoulun jälkeen ja monta kymmentä tuhatta, 30 000 näistä on täysin tukiverkostojen ulkopuolella. Miten me hoidetaan tämä? Me käydään keskustelua siitä siis eläkeiän nostamisesta, mutta toisaalta meillä se työ, jota tällä hetkellä on vähän, niin itse asiassa sitä tekevät sitten entistä ikääntyneemmät ja meillä ei ole tarjota nuorille sitä työtä. Eli uudenlaiset kouluttautumismahdollisuudet, oppisopimuskoulutukset. Tarja otti esille tuon lukioverkon ja sitten toisen asteen oppilaitosten tämän uudistuksen. No on tietysti kaksiteräinen miekka siinä, että silloin niin se on luvanvaraista saada oppilaitoksia lisää ja silloin entistä enemmän sitten niin valtakunnan poliittiset tahtotilat niin
niin myös voivat uhata myös niin kuin maaseutualueella sitä kouluttautumista, pitkät koulumatkat, niin itse näkisin, että nimenomaan se, minkä toit esille, verkostotyyppinen koulutus olisi esimerkiksi lukiokoulutuksessa aivan keskeistä. Jolloin sitten nettiyhteyksiä, niin sitten tietoteknologian hyödyntämisellä pystyisimme sitten pieniäkin kouluja ylläpitämään sitä opetusta, uusia ryhmiä tuomaan tänne. Se, että se puu saadaan metsästä, niin Suomessa on ongelmia nimenomaan teistön osalta, haja-asutusalueilla varsinkin, niin tiet uhkaavat rapautua, sinne tarvitaan lisää resursseja niiden kunnossapitoon ja samalla kun siirtokaluston painot nousevat, niin itse asiassa ollaan vielä suuremmissa ongelmissa. Eli kyllä tämä meidän metsäteollisuus, joka tuottaa tällä hetkellä uudesta meidän vientiartikkelista 4 kappaletta, eli paperipinnoitettu tai pinnoittamaton selluloosa tai pahvit ja sitten selluloosa ja sahat tavarat, niin ovat 6 kärki vientitarvikkeen joukossa. Sen lisäksi kuuluu dieselpolttoaine ja terästeollisuus. Eli metsäteollisuus on meidän tukilanko ja se, että siitä puusta otetaan sitten muutakin kuin se sahatavara tai paperi, nimenomaan siellä paperi- ja selluloosateollisuudesta saadaan näitä muita jakoja sillä tavalla, että josta pystytään tekemään vaikka puuvillamekkoja, siitä pystytään rakentamaan erilaisia tukirakenteita lääkevalmistukseen ja niin edelleen, siis hyvin monipuolisesti käyttämään